Tervetuloa Pawtucketin puistoon. Ai, terve! En huomannut sua. Tänään olen Pawtucketin puistossa, jonne lemmikit tulevat harrastelemaan ja tapaamaan ystäviään. Katsotaanpas, mitä tänään tapahtuu. Puisto on loistava paikka urheilemiseen. Kilppari Faro! Hieno koppi! Jee, joukkue! Olette parhaita! Puisto on myös erittäin mainio paikka esityksille. Mitä? Mitä tämä tapahtui? En tajunnut joutuvani hattuun! Taikuus on sekoa! Puistossa on myös ihana viettää romanttisia hetkiä oman murun kanssa. Onpa mukavaa. Noin, siinä näitte. Hirveästi tekemistä ja tosi paljon lemmikkikavereita. Yksi puisto, satoja mahdollisuuksia. Ai, mä unohdin täysin, että mulla on synttärit. Tiesit sä tästä, Kliks? No, yksi juttu lisää. Pawtucketin puisto, hyvä paikka yllärijuhlien järkkäämiseen. Ootte parhaita!